maalajan Pertti, onko se kaktuksen Jounisi? Help me! Kuukalta help! Monster is coming, help! Kun ei juttu luista, niin se vittu juttu ei luista silloin. Ei tässä väkis sitä mitään! Hakat me tämmösiä pitää vielä laittaa. Tämmöli yrittää piehän laittaa. Oho. Sitten näitä vittu niin. Näitä reppi vittu niin. Kunnolla tota naipikki, niin näitä on pitkin sänkyä lentellä. Näitä vittu on tukaanpaloja. Aina on tukka jossa tyynsäkin. Aina on tyhjyssä näitä tuhaanpaloja. Ei vittu. Tukka tyhjyssä kiinni saattaa. Ei vittu. Ei näin vittu nolla katamiina. Kyllä minä annan arvosanas näille 0-5. Sunnuntai-ilta. Siinäpä on semmonen porttikki ilmestynyt tuo. Se ei tarvi, kun tuossa ei tarvi säpise olla, niin eipähän tuohimestari tule. Eikä tule kukaan muu, että ne koirat aina tahtoo tänne keitiin tunkkeen. Aina kun syömässä niin joku teet koettaa tuosta työntyä, nyt se loppu. Nyt loppu työntymiset tänne. Siellähän näkyy pottuja. Ihan on tämmönen perus. Tällähän mä vettä näin nämä. Nämä pitkät kalsarit. Näin. Ja villasukat pitää vaikka se. Nyt on niinku meininkiä. Nämä on tuota Himalajan Pertin entiset pitkät alushousut. Näin sitä vaan kuleksittaa. Eihän sitä nyt videota varten ruveta mitään gay-housuja. Jotain gay-boksereita laittamaan jalakkaita vastaavat. Sitä ollaan niin se vetimissä kuin ollaan, satana. Ja. Eikö tässä tämän kummasempia oo? Viikonloppu menee huomenna, on sitten viimeinen vappaapäivä. Vappaapäivä, siinä on nyt se kuuluisa lattia, missä on niitä homeppiliikkuja. Aina kun näkyy tämä lattia, niin homeppiliikkuja on tiellä kulkua. Vaan minä sen sanonut jo. joskus, että siinä on semmoinen kuvio tuossa lattiassa, se näyttää, että siinä on roskia tai mitään. Tiedähän se on samanlainen tällä saanan puolellakin, mennään samanlainen. Jos nyt homeppiliikkuja miettisi, niin kuka helvetti nyt olisi, että jos niitä näin paljon olisi ympäriinsä, niin kai niille olisi jotain joku tehnyt. Laitetaan tuosta asiasta toiseen. No nyt se pomppasi asiasta toiseen, missä minä olin. En muista, missä oli äsken mä löysin. En minä missä tärkeässä akuita, mutta laitetaan nyt puita tuosta. Tästä saannan tuossa sitä, niin minä laitan tämän videon linjalle ja näin pois. Niin olikos minä siinä menossa, että niin huomenna on se vappaapäivä viimeinen tiistona töihin. Ennenkä nyt työt alatkaan, niin vielä tarjoan teille huomenna yhden pilkkireissun videon kerran tietenkin. Ja. Jos sitä huomenna saatais taas hyvällä tuulilla, niin haavaakin. En tiedä, ei se saata tuolla, mutta ja minä hakke tuo ohtalampu tuohon. Mukampi kahta, että nyt ei mitään. Noin, kun laitettiin poruitti, niin tällähän rupes näkee. Mutta lähtökohtaisesti minä huomenna nyt, niin on haaven perässä. Niin kuin nyt edellisen kerran, mutta kyllä minä siinä sivussa pilikin, niin. Mutta nyt en niinkään keskity siihen alueeseen, mistä sitä pikkuahventa tullut, että
siinä tasuurilla koettele ja tuota mormuskolle ja nui isompo ahventa, jos sattuisi löytämään kohtia tärppejä ja sitten kahdella ootto-ongilla haukkeen. Mä ajattelin, että mä lähden tuossa jo aamulla 8 nurkille, jos se aika 7:30 olisi tarkoitus lähteä. Katoin tuossa äsken, että mitä vittua tulee tekemään. Katsotte, mitä vittua? Halaako saatana katolla? Halaako katolla? No, se on varmaan joskus tullut suutus päässä sinne heitetty. Mutta se on semmoista välillä. Joo, lopetellaanpa tämä sunnuntaa tähän ja palataan sitten huomenna ilmalla pilkkihetkien pari.